Tampereella vietettiin lauantai-iltaa Tapparan ja Kärppien kohtaamisessa ja lopputulos tiukkojen vaiheiden jälkeen kotijoukkueelle 3-2 voitto. Päävalmentajat Rickard Grönborg ja Petri Karjalainen paikalla ottelun jälkeen. Petri, aloitetaan teistä. Oli aikamoinen taistelu Kärpiltä ja pitkät pätkät veitte peliä, mutta palkinto jäi saamatta. Miten summoisit peliä? No joo, kyllä onnittelut kotijoukkoille olivat todella sitkeä. Että erittäin hyvä lätkäpeli, todella hyvä lätkäpeli. Ja kyllä me aika voisi sanoa, että pelillisesti saatiin se mitä haluttiin. Kyllä me pelattiin hyvä peli ja oikeastaan mikään muu ei jäänytkö puuttumaan, kun sitten sen viimeinen tulos, että olisi pystytty voittaa. Ei saatu sitä palkintoa tänään. Turha sitä sen enempää murehtia ja märehtiä. Todella ylpeä on, miten esiinnyttiin, miten pystyttiin kuitenkin Suomen aika lailla kovimmalle joukkueelle lyömään kapuloita rattaisiin. Pystyttiin pelaamaan omilla aseilla Tapparaa vastaan ja niin kuin sanoit, pystyttiin välissä hallitsemaan pelin virtausta ja ennen kaikkea pystyttiin puolustamaan ne vaiheet hyvin, mitä piti. Että eka erä 9 minuuttia jäähy ja sarjan kovinta ylivoimaa vastaan, niin se tietenkin vähän hiekottaa sitä omaa tekemistä siinä, mutta todella ylpeä, miten pelattiin. Tulos huono. Tällä tielläkö pysytään, niin kyllä me aletaan saamaan sitä tulosta, mitä halutaan. Mitkä sellaisia pelillisiä asioita oli, missä on suurin parannus, kun tiedetään, että te olette ollut vähän vaikeuksissa tässä viime ajalta? No kyllähän nyt tietenkin se, että nyt se maalihinta ei meidän pääty ollut niin kova, että 2 erikoistilainen maalia ja sitten 1 suora hyökkäys, mikä me täytettiin huonosti. Ja totta kai sitten toiselta puolelta erittäin hyvin tehtyjä maaleja oli, että kyllähän se ei, mutta semmoinen niin oman pään hyökkäyspelaaminen, niin nyt ei menetelty kiekkoja siellä ja pystyttiin niin rytmittämään oikealla lailla sitä peliä ja niin kuin sanoin, että pystyttiin kyllä haastamaan erittäin hyvin, todella hyvin viisikkona puolustava joukkue. Niin kuin sanoin, että pelillisesti oltiin siellä, missä halutaan olla ja nyt aletaan sitten pysymään tuossa ja saamaan sitä kautta myös sitä tulosta sinne aikaisemmin. Millaisia temppuja vaati valmennukselta toi, kun viittasit niihin avauserän jäähyihin? 2 ylivoimasta Tappara teki maalin, sitten teille 5 alivoima siinä ja tavallaan ehkä vähän näytti, että lipsahtaako tämä nyt käsistä tässä, mutta päinvastoin alivoimamaalilla peli kääntyikin teille. Minkälaisia taikatemppuja siellä valmennus teki? No ei valmennus tee mitään temppuja, että kyllähän pelaajat se suorittaa. Että siinä oli 5-3 maali, nyt oli se harvoin on alivoiman väärin pelannut, että kyllä jos ylivoima 5-3 oikein pelaa, niin maalipaikan ne saa. Nyt pystyvät tekemään maali, että siinä toisessa Tappara ylivoimamaalissa, niin se oli meiltä pelivirhe taas toisinpäin. Kyllä erittäin hienosti Blickfeldt ampui kiekon maaliin, mutta se oli todella tärkeä se 5 tappo. Tietenkin bonuksena vielä saatiin se maali siihen, mutta että siinä oli 2 kolahtanut jo, niin se, että saatiin tapettua se 5, niin se antoi tosi paljon uskoa ja päästiin siitä niin pelin kiinni taas. Mutta niin kuin sanoin, tänään jäätiin kalkkiviivoille ja jatketaan asioiden parantamista ja usko meiltä ei lopu. Me ollaan oikean asian perässä ja seuraavan kerran päästään ensi keskiviikkona sitä sitten mittaamaan. Nostetaan ennen sitä vielä 1 asia tai 1 pelaaja eteen. Tällainen kiekkoromantikon silmin oli hauska nähdä Viuhkola-nimi siellä kärppäpaidassa. Mitä sanot Noa Viuhkolan otteesta? No kova debyytti. Todella hieno. Että erittäin fiksu pelaaja, tasapainoinen pelaaja, joka pystyy auttamaan joukkuetta voittamaan, pelaamaan voitosta. Tekee voittavia asioita. Hieno debyytti ja on hyvin jalat maan pinnalla oleva nuori urheilija ja päämäärätietoinen ja jatkaa samalla tiellä, niin pystyy itse määrittämään sitä, että mihin se tie sitten vie. Kiitoksia tästä. Kiitos. Rickard, that was a very tight game and a bit different game than we have seen earlier this season. It was quite a battle in the defensive zone. What's your thoughts about the match? I don't know if I totally agree with you. I think we did a pretty good job of keeping their transition game because we know they having stretch plays and everything else. I think we did a pretty decent job. We gave up a couple of odd man rushes, but overall I was pretty pleased the way we can contain because this is a very, very good team. They have a high power forwards. They have a defenseman can join the rush. I mean, they're very high offensive team. So overall I think we did a pretty good job of containing them. Of course, it was kind of like the game last night, but opposite. We're down last night, and tonight we're ahead with 2 goals, and they're chasing the game a little bit. Compared to what we did last night, we were chasing the game. So
I was pretty pleased with the effort. Obviously, we have a goaltender that made some key saves. Chris made some really nice saves at the end. But also, we have a goal scorer, in especially Jocke. They had two really nice goals. So, it kind of was the difference tonight. But that's hockey. You need to score goals, and you need to keep the puck out of the net. So, that's where we're paying those guys a little extra. Did you see that the opponent team was kind of maybe desperate because they have struggled lately? Your colleague was pretty happy with the way they played. Yeah, I mean, again, it's so early in the season right now to get, we have a sample of 7-8 games or whatever it is, and so it's a short sample in the sense of how the season is going to go, but it also gives you an indications on certain things. And we're us coaches, we're talking about the famous process and what we're doing and all that stuff, but that's the only place we can be. We can be in the process. We can keep chipping away at things. We can win or lose this game. We need to still find ways of motivating the players to get better every day, and then us coaches, we're supporting them and breaking things down. But I was, once again, there's our first back-to-back games, and obviously we play against another team that's back-to-back games. It's going to be a little bit different game. It's not going to. It's probably going to be a little bit more static game and more grinding game, and we need to prepare for that as well. And then a few words about the defenders. Lots of defenders missing, but those youngsters, they played very well tonight also. Yeah, what a great opportunity for these guys to play top six. We have a 17-year-old in Piparinen, and as well as an 18-year-old in Kotajärvi. Obviously, they did a really good job. They're getting better every shift. It seems like we have Suvanto, another 17-year-old, just turned 17, that plays together with Tanus and Blickfeldt. So it's so much fun for a coach to have those type of talented players to take steps every day, it seems, and I think they did a great job tonight of getting this win. Yes, indeed. Oliko medialla vielä? Olemme valmiita. Thank you, coaches. Kiitoksia. Yes.